Oikein hyvää joulua. Joulu on rakkauden aikaa ja kaikki voi mennä perheiden kanssa viettämään oikein rakkaudellista joulua. Minä rakastan jokaista Muun TV:n katsojaa. Olette kuin perhe minulle. Joten tosi hyvää joulua ja oikein hyvää tulevaa uutta vuotta. Joo, hyvää invert-juhannusta vaan sinne kaikille. Ja muistakaahan, että joulupukki on maailman suurin salaliitto. Joulu on juhla täynnä kusetusta, tuhlaamista, eläinten murhaamista, puiden kaatamista, pakkasta ja kärsimystä. Kausi terveiset täältä studiosta. Muistakaa, kun sinne vesille lähdette, niin ette huku sitten. Ja sitten muistakaa maastopaloriskit myöskin, että ei käy. Miten niin väärä juhla? Sitten on juhannus. Ja Ipe-tip-tapia, erittäin hyvää sellaista. Äläkää hukkuko siltikään, jos siellä on jossain. Säkää mämmi. Moro vaan kaikille katsojille minunkin Arkiksen puolesta ja hyvää joulua. Meikäläisellä alkoi tänään, tai itse asiassa 4 päivää sitten, 8 päivän lomat. Toivottavasti teilläkin on jonkunlaiset joululomat. Nähdään ensi vuonna. Moro. Oikein ihanaa ja rauhaisaa ja sensuellia joulua kaikille Muun TV:n katsojille. Koska kaikki muut on täällä meillä kuitenkin paljon hauskempia, niin mä en yritä yhtään mitään muuta tässä videossa sanoa kuin oikein hyvää joulua teille kaikille katsojille. Hyvää lemmyn syntymäpäivää, Muun TV-läiset. Tosin te ette ole kyllä edes tiedä, kuka on lemmy. Vitu Jonne. Tulee varpua riemulla. Kota siellä. Joulu on kaunista, varpuuseni on Moikkelis, koikkelis, kaikki Muun TV-katsojat. Oikein hyvää joulua toivottelee piaks täältä Iltin uumenista. Oikein hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta kaikille Muun TV:n katselijoille sekä myös omille. Joo, jouluterveisiä tältä Tampereenkin eliitistä ja ei muuta kuin uutta valoa kohti. Matkailu- ja ravintola-alalla haisee kusetus, Ukrainassa haisee pelko, mutta onneksi täällä meillä Helsingissä Kalliossa niin haisee semmoinen oikein tuhti, tummapahtoinen, tuore kahvi. Niin ihanaa sellaista kusetuksen, pelon ja kahvin tuoksuista loppuvuotta itse kullekin. Ravintolatyöntekijä toivottaa teille oikein mukavaa ja rauhallista joulua ja uutta vuotta. No niin, pysty pois. Ja joulupukki on kuollut.